No joo, tietysti kaikki nämä palloseuraa vastaan nämä pelit on ollut näitä maalinpelejä, että neljännen kerran ja taas oli maalinpeli. Maalinpeli ja nyt onneksi pystyn tällä kertaa voittamaan se maalinpeli. Ja kyllä me tänään oltiin tuossa kentällä kyllä parempia 5-5 pelissä, oltiin selkeästi vastustaja edellä ja maalintekopaikat oli 7 paikkaa selkeästi meille. Enemmän meidän laskelmien mukaan, että pysyttiin hyvin tavallaan sulkeen kaveri hyökkäyspelaaminen pois ja sitä kautta sitten taas itse saatiin hyökkäyspelille paikkoja enemmän, että oikeastaan kahteen erään, ensimmäisen toiseen erään niin ei ollut Tepsillä oikeastaan yksi paikka, mistä maali tulikin siinä 5-5 pelissä. Että ylivoimillaan sitten palloseura oli hyvä, heillä oli hyvä pelaa tässä ylivoimassa, kun Filippula pelaa hyvin tuolla toisella puolella ja tiedettiin oikeastaan aika hyvinkin mitä he hakee ja vaikea on pelata pois noin taitavia pelaajia vastaan, että ainoa asia, mikä tietysti joskus tässä kohtaa niin kuin harmittaa se, että jos tuommoisiksi hyppimiksi menee jääkiekko, mikä tänään tuossa kolmasarjassa nähtiin, niin se on aika valitettavaa, että kollega Jortikkaa täytyy kyllä tässä kohtaa niin kuin kyllä yhtyä samaan näkemykseen. Kyllä oli aika uskomatonta hyppimistä tämä 3 jäähyä tässä kolmasarjassa. Samanlainen tilanne meidän louhi vedettiin jalalla, niin ei tullut mitään ja yhtäkkiä sitten Nieminen osuu jalkaan, niin sitten tulikin taas jäähyä. Että mutta tietysti Rei oli tuomarina silloin Hämeenlinnassa, kun Jorjanen tripitti, niin en tiedä sitten varmaan, oli tullut vähän paineita matkaa mukaan pienelle miehelle, niin vaikutti vähän sen näköiseltä tuo toiminta tuossa jäällä. Mutta ei kyllä palvele lajia ja sanon ihan suoraan, että tuomariten tehtävä on ottaa ne pois. Niin kauan kun tuomarit antaa sen läpi, niin kauan joukkueet käyttää sitä hyväksi. Näin se vaan menee. Kiitos. No joo, mitä maalipaikkoihin tulee, niin kyllä nyt ehkä enemmän kuin yksi oli kahteen erään meillä. Ei niitä liikaa ollut. Ja tämä meidän ylivoimaan tulee, niin -1 tänään ei voi kauheasti kyllä kehua. Lähinnä siihen kaaduttiin, siihen tehottomuuteen. Tämä tuomareihin tulee. Kaatumisjutut on aivan naurettavia. Niitä jäähyä olisi pitänyt valkopaita sillä viheltää huomattavasti enemmän tänään. Niin kahvakiekosta ja blokkaamista tämmöistä on monta vuotta jo pyritty pääsemään pois, mutta ei näköjään päästä. Sitten tuli tämä yksi episodi, mistä olisi voinut Mäkelällä viheltää vaikka 3 jäähyä. Tuli jäähyt 1-1, mutta ei me näihin tuomareihin silti kaaduttu. Lähinnä omaan tehottomuuteen ja kahden erään vaisuun pelaamiseen. Sitten kun tulee pieni hässäkkä tuolla kentällä kolmannessa erässä, niin me yhtäkkiä sytytään pelaamaan, mutta se ei riitä näissä peleissä. Tää saada joukkue kasaan taas ja ruveta pelaamaan yhteen henkeen ja piisikkopeli huomattavasti tiiviimmäksi, niin meillä on säänsä ruveta voittamaankin näitä pelejä taas.